Ja sieltä saapuvan areenalle Ori Silvolan Hemminki jälkeläisineen. Ori Silvolan Hemminki on ratsukanta kirjattu suoraan ensimmäisellä palkinnolla 2011. Se on syntynyt vuonna 2004. Sen säkä on 158 senttimetriä. Hevosen isä on ykköspalkittu Kaar Hemming. Emä kakkospalkittu ratsukantakirjaan Vekseliini ja emän isä ravilegenda Vekseli. Tämän orin on kasvattanut Jari Silvo Ypäjältä ja sen omistaa Matti Kantola Karkkilasta. Hemminki on omistajansa Matti Kantolan ensimmäinen hevonen ja on ollut Martin omistuksessa maitovarsasta lähtien. Hemminki eli Hemppa on pienestä pitäen totutettu eri asioihin ja ajo-opetettu hyvissä ajoin. Hemminki taitaa esteiden hyppelyn ja kouluratsatuksen samalla tyyneydellä kuin puutöiden teon reen edessä. Hemminki pitää esiintymisestä ja on luonteeltaan tasainen ja järkevä. Varsojen omistajilta on tullut paljon positiivista palautetta myös jälkeläisten helposta opetettavuudesta. Hemminki omaa erittäin hyvän lennokkaan joustavan ravin, upean laukan ja laadukkaan käynnin. Liikkeestä se on saanut 9 pistettä kantakirjauksessa. Tammikuussa 2011 Silvolan Hemminki seurasi isänsä Kaar Hemmingin kavionjälkiä tultuaan hyväksytyksi ratsukantakirjaan suoraan ensimmäisellä palkinnolla. Hemminki on kilpailut helppo A-tasolla, josta saaliina useita sijoituksia ja voittoja. Hemmingillä on 47 jälkeläistä kausilta 2012-2015 ja vanhimmat jälkeläiset ovat nyt 4-vuotiaita. Viime vuonna astutettiin huikeat 26 tammaa. Tänä vuonna Hemminki on keskittynyt kilpailuihin, mutta on jälleen ensi kaudella käytettävänä tamman omistajien iloksi. Jälkeläisistä ensimmäisenä Järvelän Hämminki, joka on 4-vuotias Ruuna. Sen emä on Johtohuvi, emän isä Johtotähti. Sen on kasvattanut ja sen omistaa Tuija Tukonen. Hevosta ratsastaa Anna Tukonen. Järvelän Hämminki on reipas ja lennokasliikkeinen Ruuna, joka on ajo-opetettu ja ratsastettu ja lähtee mielellään lenkille, säässä kuin säässä. Hämis on kiltti hima hemmo, joka kuitenkin syttyy esiintyessä. Tarusoturi on 4-vuotias Ruuna, jonka emä on Taranteli, emän isä Taikuri. Tämän hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Similän ratsutila. Hevosta ratsastaa Mari Similä. Tarusoturi on hienoluonteinen ja rauhallinen ja oppivainen, ja oppiminen on ollut helppoa. Tarusoturi on jo startannut muun muassa täällä kuninkaallisessa helpossa B:ssä prosentein 63-64 välillisesti. Jälkeläisryhmän 3. esiintyy tamma Antoniina, joka on 4-vuotias. Antoniinan emä
on Antonella, emänisä Onni-poika. Sen on kasvattanut Marketta Korpela-Reinilä ja hevosen omistaa ja sitä ratsastaa Tiina Juvonen. Antoniina on suurilinjainen tamma, joka ei malta lakata kasvamasta. Tamma liikkuu hienosti ja on ollut jo mukana maastoista treeneissäkin sujuvasti. Neljäntenä ryhmässä esiintyy 3-vuotias tamma Taikalumi. Taikalumen emä on esilaulaja, emänisä kanttori. Hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Seija Mäenpää. Hevosta esittää ratsain Terhi Lahtinen. Ja tästä tammasta kerrotaan, että Taikalumi on miellyttävä tamma, joka suhtautuu positiivisesti työntekoon. Tamma on käynyt näyttelyissä ja sen luonne on erittäin miellyttämishaluinen. Hyvä. Malttamattomana vuoroaan odottelee jo 3-vuotias Ori Tukkilan Hulabaloo, jonka emä on Tukkilan Tyyris, emän isä Kuningas Ässä. Sen on kasvattanut Outi ja Heikki Tukkila ja sen omistaa Anna-Maria Henttonen ja Jani Salonen. Ratsaaja tänään Salla Varenti. Tukkilan Hulabaloo on rehti ja suoraviivainen suomipoika, joka on ollut helppo kouluttaa. Jäbä hyppää hienosti, mutta ura lienee luvassa koulupuolella. Mainittakoon, että tämä Ori sijoittui eilen 3. 3-vuotiaiden laatuarvostelussa. Ja näin olemme nähneet Ori Silvolan Hemmingin jälkeläisineen ja toivoisimmekin vielä koko ryhmän tänne yleisön eteen. Ja sieltähän he saapuvatkin vielä kertaalleen, hyvä yleisö. Ori Silvolan Hemminki. Jälkeläiset Järvelän Hemminki, Tarusoturi, Antoniina, Taikalumi ja Tukkilan Hulabaloo.